ollaan huomattu, että salolaiset eivät ole sosiaalisia keskenään. Me halutaan tehdä asiaan muutos. Nyt me mennään keskustaan juttelemaan ihmisillä. Okei, eli me ollaan seuraavaksi menossa plaasaan ja me mennään jututtaa siellä ihmisiä ja me haastetaan ne, että ne lupaa ainakin 2 viikon ajan tervehtiä tai jutella jonkun tuntemattoman kanssa. Plaasaan. Matka käy. Ei, meiltä lähtee maine ja kunnia. Se ei ole jotain niin kuin se mun taksikuski naapuri. No, mulla on kyllä vähän kiire nyt. No. No, ette käy kuin toinen. Joo. Että salolaisten välinen kommunikointi tuntemattomien kanssa on tosi vähäistä ja jopa semmoista negatiivissävytteistä. Eli me halutaan nyt kysyä vaan, että mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvä, tuli just hieronnasta. No se on hyvä. Me haluttais jutella ihmisille, kun salolaiset ei oikein kommunikoi tuntemattomien kanssa keskenään. Että sä joka päivä tervehtisit jotain tuntematonta 2 viikon ajan. No ilman muuta. Lupaan jututtaa tai tervehtiä ainakin yhtä tuntematonta ihmistä joka päivä. 2 viikon ajan. Koska meillä on huomattu nimittäin, että Salossa tuntemattomien kanssa välinen jutteleminen on tosi vähäistä. Ei vanhoilla ihmisillä. Aa, no kun meillä nuorilla on taas huomattu semmoinen. Just tuli yksi nuori tyttö, niin hän sanoi, että nyt on valitettavasti kiire, mutta hän olisi muuten niin kuin tullut. Että on ollut myös mukavaa porukkaa, mutta sitten on tullut myös aika tylyä vastausta. Tähän sitoutunut 20. Mahtavaa. Suomi on ainoa Euroopan maa, missä ihmiset ei vastaa tervehdyksiin. Niin. Oli ollut joku toimittaja 60 maassa ja Suomi oli ainoa, jossa ei vastattu. Niin mun mielestä se oli tosi surullista. Mm. Mm. Se, että olen huomannut, että salolaisten kanssa on erittäin vaikea tutustua, olla kanssa käymisissä ylipäätään yhtään missään. Niin, se on just näin. Muistatko sä, näin se mennyt. Milloin sä oot jutellut viimeksi tuntemattoman kanssa? Kuule, toussa päivänä. Okei, muistatko sä, mitä, missä tilanteessa tämä tapahtui? Ihan vaan tälleen kävellessä kaupungilla, niin kävin juttelemaan vaan. Lupaan tuttaa tai tervehtiä ainakin yhtä tuntematonta ihmistä joka päivä 2 viikon ajan. 2 viikon ajan, aika pitkä. No hyvä, niin, kyllä kiitos. Kyllä mä ainakin tervehtiä voin. Niin, hyvä. Joo. Lupaan jututtaa tai tervehtiä ainakin yhtä tuntematonta ihmistä joka päivä 2 viikon ajan. No, mä oon kyllä semmoinen, että mä voin jutellakin. Nyt esimerkiksi kun mä kävelin tuolta metsästä tänne, niin mä tervehdin kaikkia, vaikka mä tunnen niitä. No. Mutta siinä yhden koira-ihmisen kanssa sanoin, vaihdoin muutama sana, ei aavistustakaan, kuka hän oli. No upea juttu. Ainakin naapureita pitäisi mun mielestä tervehtiä pihalla ja muutenkin olisi kiva. No mutta tämmöisiä me ollaan. Mä lupaan jututtaa tai tervehtiä ainakin yhtä tuntematonta ihmistä joka päivä 2 viikon ajan. Ehkä loppuelämäni. Se on hyvä. Se on tavoite. Mä haastan just sut siellä tervehtimään tai juttelemaan jollekin tuntemattomalle ihmiselle joka päivä 2 viikon ajan.